Moikka tyypit. Tänään on vähän poikkeuksellinen ASMR. Mä ajattelin kertoa mun kuulumisia. Ja tää on nyt tällainen, että se ihan lennossa tehty. Mulla ei ole yhtään meikkiä. Paitsi ehkä vähän huulipunaa, koska mä ajattelin, että edes huulipunaa. Koska mulla on ollut tässä pieniä tämmöisiä käänteitä täällä Australian elämässä. Jouduin tuossa hetkinen, mikäs päivä se nyt olikaan? Pari-kolme päivää sitten, joo. Niin illalla olin lähdössä lenkille ja sit mä olin siellä, että ei hetkinen, että nyt musta vähän tuntuu niinku omituisella, että mä en ehkä menekään lenkille. Et musta tuntuu, että olisiko mun niinku virtsat ja tulehdus. Mä pääs lähden käymään lääkärissä. Ja tietenkään, koska me eletään täällä Australian itärannikon pikkukylässä tai pikkukaupungissa, niin täällähän ei ole siis lääkäriasemat hirveän myöhään auki. Joten mun piti lähteä käymään sitten tuolla Base Hospitalin niin kuin ER-puolella, eli ensiavussa. Ja mä menin sinne ja siinä vaiheessa tilanne oli aika eskaloitunut aika yllättävän nopeasti. Mä olin aika kipeä. Ja mä olin koko edellisen viikon vähän tuntenut, että mulla on sellainen niin kuin off-olo, että mä en ole ihan niin kuin kunnossa, mutta ei mulla ollut mitään niin kuin muita oireita. Ja sitten mä menin sinne illalla sinne, ehkä joku kuuden aikaan sinne ensiapun käymään. Ja siellä sitten tämä joudun teki jonottamaan, koska ensiavussa joutuu aina jonottamaan. Ja pääsin sisälle, vaikka mulla ei ole Medicare-korttia, joka on siis paikallinen Kela-kortti. Ja nyt oltuani 10 kuukautta Australiassa, mulle vihdoin selviää, että mä olen oikeutettu siihen Medicare-korttiin. Kun tähän asti kaikki on vaan ollut sillä lailla, niin että okei, että ei sit sitä Medicare-korttia niin kuin ole eikä tuu. Niin Suomella ja Australialla onkin hoitosopimus, jonka mä olisin oikeutettu saamaan niin kuin Medicare-kortilla. No. Pääsen sisään lopulta lääkärille ja lääkäri tutkiskelu, mutta tietenkin jättää niin kuin näyte ja lääkäri tutkiskelee ja antaa mulle antibiootit ja lähden kotiin. Muutaman seuraavan tunnin aikana olo eskaloituu entistä pahemmaksi. Mulla on ihan järkyttävä alaselkäkipu ja sitten pissan verta. Eli tilanne ei todellakaan mene kovin paljon helpommaksi eikä mukavammaksi. Mä lähden takaisin ensiapuun. Jossa mua kohdellaan lähinnä silleen niin kuin alentuvasti, että mitä sä teet taas täällä ja niin kuin, että sä oot just saanut lääkkeet, että mennyt kotiin ja että se ottaa aikaa, että toi niin kuin rupeaa auttaa, mikä toki varmasti on myös totta. Mutta siinä vaiheessa, kun on sellaisessa niin kuin kivuissa, niin sitä ei ihan hirveästi huveta niin kuin mennä kotiin lepäilee. No, lopulta suostui odottamaan mut sinne sisälle. Tässä vaiheessa kello oli ehkä 10 jo yöllä, kun mä pääsin sinne sisälle. 11 ehkä, koska mä joudun odottaa siellä aika kauan. Ja sitten tulee tällainen lääkäri, joka tutkii mut. Tai mä en oikein voisi kutsua sitä tutkimukseksi. Se oli, se oli aika naurettavaa. Hän oli mulle sillä lailla, että joo, että että sä oot ollut siis täällä 2 tuntia sitten ja nyt sä oot taas täällä. Että ei, mitä ihmettä, että mene kotiin, että tyyli lääkkeet ei ole vaan toiminut. Sitten siinä vaiheessa lääkkeiden ottamisesta oli jo 5 tuntia aikaa, kun mä olin joutunut odottaa sen. Ja mä sanoin, että mä oon tosi kipeä ja mä pissaan verta. Että voitko nyt please tehdä jotain tällä asialla. Sitten se sanoi mulle tämä naislääkäri, että joskus kato, kun naiset ei ymmärrä, että niillä on kuukautiset samalla. Ja sitten kun vuotaa sitä kuukautisverta ja sitten se sekoittuu siihen pissaan, niin sitten tulee verta siihen pissaan. Siinä vaiheessa mä olen sillä lailla, että anteeksi mä mitä helvettiä. Et mä olen 40-vuotias naisihminen ja mä oon synnyttänyt 3 lasta ja mulla on ollut menkat aikaa monta vuotta. Ja mä tiedän, milloin mä pissaan verta ja milloin se veri tulee jostain muusta röyristä. Kaikilla sieltä mulla oli ollut menkät edellisellä viikolla, niin tämä ei todellakaan ole niin kuin sitä ongelmaa. Ja sitten mä selitin myös, koska virtsatietulehdukseen liittyy se, että sä oot sellainen sekava. Sä oot sellainen niin kuin, jotenkin niin kuin, et oma itses. Ja se on sellainen sekava olotila.
Ja mulla on esimerkiksi mun sairaanhoitaja ystävä on sanonut, että tää on yksi niin kun sellaisista, mistä ne huomaa sairaalla esimerkiksi vanhuksilla, että heillä saattaa olla virtsatietulehdus, koska ne mummukat ja papakat, niin ne on siinä vaiheessa rupeaa olemaan sekavia. Se liittyy taudin kuvaan. Ja sitten tää lääkäri, joka tutkii mua, rupesi tekemään mulle näin. Katso mun sormea, minne se sormi menee näin, katso. Sitten sen sanoi, montako sormea minulla on pystyssä? Montako nyt on pystyssä? Pystytkö lukemaan tekstit tuolta seinältä? Siinä vaiheessa mulla ei ollut siis silmälaseja päässä. Mä sanoin, että aina en pysty, koska mulla ei ole silmälaseja. Tämä ei myöskään liity millään tavalla tätä auti mun silmiin, vaan tämä liittyy siihen, että mulla on sekava olo, joka johtuu siitä virtsatietulehduksesta, mikä mulla varmasti on ollut. Mutta mä epäilen nyt, että se on mennyt munuaisiin. Voisiko tehdä jotain? Sitten se nainen pistää mut selälleen hoitosängylle, painelee vähän mun selkää ja vähän vatsaa sormillansa. Ja aina se myös kokeili mun nilkkoja, se tökki mun nilkkoja, piti ottaa sukka pois ja hän kokeili mun nilkkoja. Sitten hän sanoi, että joo, kyllähän hän luulee, että tää on virtsatietulehdus. Niin. Kun mulla on jo todettu se virtsatietulehdus 5 tuntia sitten, ja mä sanon lääkkeet, jotka ei tepsi, niin aivan varmasti mulla on se, mutta nyt tilanne on eskaloitunut ja mennyt pahemmaksi. Mulla on varmaan levinnyt se munuaisiin. Vitsit. Sitten tää hoitajana niin, että mut vaikka takaisin yksikseen häviää jonnekin. Tulee hetken kuluttua takaisin ja sanoi, että hän kävi katsomassa kirjasta. Kirjasta. Että minkäköhän mulla mahtaisi olla. Että en vaan missata mitään. Ja hän oli myös kysynyt vanhemmalta kollegalta. Ja olivat yhdessä tulleet siihen lopputulokseen, että mulla on virtsarakon tulehdus. Hyvä. Hienosti päätelty. Hyvä. Sen jälkeen tämä lääkäri sanoi mulle, no nyt sä saat itse päättää. He suosittelee, että sä lähdet kotiin ja otat lääkkeitä kiltisti. Tai sit sä voit jäädä osastolle, jos sä haluat. Mä selitin tälle naisihmiselle uudestaan, mikä on tilanne, mitkä on oireet, että mä epäilen, että se on munuaistulehdus. Ja jostain syystä nämä lääkkeet ei auta, tai se on mennyt pahemmaksi. Tarvitsen luultavasti suonen sisäisiä antibiootteja. Jään sisälle. Ja näin tein. Saan yön aikana suonen sisäisiä antibiootteja. Tilanne parantuu. En juurikaan nuku, koska ensiapuhuoneessa ei varsinaisesti juurikaan nukuta. Ja pääsen aamulla lähtemään kotiin ja kotiuttaa, mutta on 9.30 aamulla. Illalla eivät myöskään tarjonneet mulle mitään ruokaa, mutta mä olin liian väsynyt siinä vaiheessa, liian kipeä, että mä olisin jaksanut taistella sitä. Olin syönyt semmoisesta automaatista siellä pussillisen sipsejä ja pussillisen energiapalloja. Aamulla on mut tutkinut lääkäri. Oli ihan asiallinen ja mukava eri lääkäri. Ja päätyivät siihen lopputulokseen, että kyseiset lääkkeet toimivat ja lähden kotiin. No, menen kotiin. Olo ehkä vähän helpottaa sillä, että mä en ole niin kipeä, mä en ole siis sillä lailla niin fyysisesti mua ei satu niin helvetisti alaselkä, enkä pissaa enää verta. Joten mut silti siellä on ihan todella niin kuin rekan alle jäänyt olla. Sitten soi seuraavana aamuna puhelin. No niin, olemme nyt tarkastelleet näitä virtsakokeen tuloksia, niin sulla onkin sellainen pöpö, joka on siis munuaiselle vaarallinen, ja johon nää ei tepsi, nää antibiootit, mitä sä nyt syöt. Voiko olla, että he eivät saaneet näitä tuloksia sen vuorokauden tai ylisen aikana, mitä mä olin siellä hoidossa? En tiedä, voi olla. Mun mielestä Suomessa virtsakokeiden tulokset tulee aika paljon nopeammin. Ja joudun siis lähtemään uudestaan ER:ään, ensiapuun, hakemaan uutta reseptiä. Lääkettä. Menen sinne jonotan taas. Ja mulle ollaan äärimmäisen tylyjä siinä vastaanottotiskillä. Sellaisia niin kuin
että miksi mä vaivaan heitä tyyppisesti. Sellainen olo siis tuli. Ja mä näin mun kuoren siinä, missä lukee mun nimi siinä lasin takana. Ja mä sanoin varmaan 5 kertaa sille naiselle, että anteeksi, olen hakemassa tuota kuorta, jossa on minun nimeni tuossa päällä. Ja hän joko täysin ignoraa mut, tai sitten hän sanoo sillä lailla, että nämä muut asiat ensin. Mikä muut asiat? Mä tulen hakemaan sitä reseptiä. No lopulta hän uskoo, että tulin hakemaan reseptiä, ja hänen ei tarvitse kirjoittaa mua sinne järjestelmään sisälle. Saan reseptin. Menen apteekkiin. Apteekissa on niin paljon jonoa, että en saa lääkettä heti. Pitää siis odottaa. Aivan. Ja tällä välillä he on soittanut mulle jo sairaalan tuolta taloushallinnon puolelta, että koska mulla ei ole sitä Medicare-korttia, jota en siis ole tiennyt, että meillä pitäisi olla, tai että edes saisin sen, koska kukaan Australiassa ei 10 kuukauden aikana ole sanonut, että me ollaan oikeutettu tähän Medicare-korttiin. Me ollaan siis kukaan maksettu itse nämä ja sitten työpaikka maksaa ne meidät takaisin. Mutta jos mulla olisi tämä Medicare-kortti, niin näin maksaisi mitään. Että tavallaan, jos joku olisi sanonut, että hankin sen, niin totta kai mä olisin sen hankkinut. Mutta nyt en ole siis hankkinut. No, he soittaa sieltä taloushallinnon puolelta, että nyt tavallaan tämä kyllä pitäisi tulla maksamaan tämä, niin kuin, tämä sun sairaalareissu, koska sulla ei ole sitä Medicare-korttia. Mutta he antaa nyt 14 päivää mulle maksuaikaa, kun mä mahdollisimman pian hankkisin sen Medicare-numeron. Ja koska kaikki tapahtuu täällä äärimmäisen hitaasti, niin mä tiesin, että 14 päivähän ei tule riittämään yhtään mihinkään, että me saataisiin se kortti. Sen jälkeen mä menin, tässä on lähellä Medicare-toimisto, mä menin sinne, mutta mä en saa sitä Medicare-korttia, koska mulla ei ollut mun aviomiestä mukana, joka on viisumin päähaltija, eikä mulla ollut viisumia mukana, niin mä en saanut sitä. Ja käsittelyssä kestää noin 4 viikkoa, jotta mä saan sen. Toisin sanoen, mun pitää joka tapauksessa maksaa tämä sairaalan lasku niin kuin itse. Ja maksuttaessa firmalta, koska no, joka tapauksessa. Ja sitten mä oon, niin kuin kaiken tämän mä oon hoitanut siinä samalla, kun on ihan saatanan väsynyt ja kipeä ja aivan fyysisesti loppu. Niin lähdin hakemaan tätä Medicare-korttia sitten vielä tämän päälle. No, saan sitten lopulta, mä menin sen Medicare-homman hoitamisen jälkeen niin käymään apteekissa ja mulla oli lääkkeet siellä varmaan. Sain lääkkeet. Sitten mä katsoin, että se purkki on näin pieni ja mun pitäisi syödä 8 tablettia niin kuin vuorokauden aikana. Ja sitten mä kysyin siltä apteekin tyypiltä, että et unohdiko sä, että antaa mulle kaikki näin, tässä on vaan tämä pikkupurkki, että ei tule riittää. Ei, kun sulla on määrätty vaan tämän verran näin. Toisin sanoen, lääkäri oli määrännyt mulle 30 tablettia, joiden pitäisi riittää viikon ajan, eli 7 päivää, ja mun pitää ottaa niitä 8 tablettia päivässä. Ja jopa mun matikalla niin aika nopeastihan siitä huomaa, että se nyt ei ihan varsinaisesti riitä. Se riittää 3,75 niin kuin tavallaan vuorokaudeksi, eli ei ihan 4 vuorokaudeksi. Joten mä menen taas sinne IR ja sanon, että voitteko antaa mulle lisää näitä lääkkeitä, kun nämä ei riitä tähän 7 päiväksi. Ja taas mua kohdellaan, että mä oon siellä vähän niin kuin tiellä ja vähän silleen niin kuin valittamassa turhasta ja viemässä normaalia asiakkaiden aikaa. Eikä missään vaiheessa kukaan ei millään muuta ole pahoitellut tai jotenkin ollut inhimillinen tai että ei heittää, että nyt niin kuin tuli tehty stiplu. Stipluja tapahtuu, mä ymmärrän sen vallan hyvin. Mutta että se on kohdellaan koko ajan huonosti ja annetaan tuntea siltä, että sä oot niin kuin tässä systeemissä tiellä. Tämä on kyllä jotenkin niin kuin uskomaton kokemus. Uskomatonta. Mulla oli niin turvaton olo se sairaalassa, kun se hoitaja on mulle sillä lailla, anteeksi, lääkäri on mulle sillä lailla, että joo, kato, kun ei ne naiset ymmärrä, että niillä on kuukautiset ja sitten ne valuu kato verta samalla siinä. Sitten mä oon sillä, mitä helvettiä? Että tää ihminen hoitaa mua tässä ja tää puhuu niin kuin tollasia asioita mulle. Ja kohtelee mua niin kuin lasta. Tai ei varmaan olisi lasta, varmaan silleen niin kuin jotain
aivokääpiötä. Koko ajan sellainen olo, niin kuin, että ei hitto, että jos mä nyt rupea inhottavaksi ja ilkeäksi ja paskamaiseksi, niin mä en saa hoitoa. Ne pistää mut täältä kotiin ja ne niin kuin jättää omaa arvonsa. Ja hirveä tunne. Mä en muista, että mulla olisi ollut koskaan Suomessa tällaista tunnetta. Totta kai varmaan on joskus tottunut sellaisia tilanteita, että ei ole saanut välttämättä heti oikeat hoitoa. Tai että on ollut tylyjä niin kuin ihmisiä vastaanottamassa. Meitä on nyt moneen lähtöön joka paikassa, mutta ei mun tällainen turvaton olo ole niin kuin missään vaiheessa ollut. Oli sellainen olo, niin kuin, että hei, että nää antaa mun täällä kuolla, kuulkaa nyt tällaiseen virtsatietulehdukseen. Suomalainen nainen kuoli Australiassa virtsatietulehdukseen sen takia, että häntä ei vaan hoidettu, koska häntä ei uskottu. Jeesus. No joo, opin sen, että en mene tuonne sairaalaan enää takaisin, että tarvittaessa sitten maksan itseni kipeäksi mieluummin toisessa sairaalassa, jossa luultavasti he myös kohtelevat minua paremmin, koska maksan siitä. Ja sanoin myös ystävilleni täällä ja sanoin miehelleni, että on parempi ilmeisesti olla sairastumatta vakavammin Australiassa. Ei oteta katso sitä riskiä, että joutuu täällä hoidettavaksi. Semmoisia kuulumisia. Joten yritän tehdä ASMRia mahdollisimman pian. Nyt on vähän energiat pikkusen vähän tällä hetkellä toispuoleiset, mutta toisaalta tämä raivo on kyllä ihan mukava tunne. Ehkä sillä voisi yhden muutama tommoseen lääkäri ASMRn tehdä. Mitä veikkaat? Ainakin tuli hyvä matskuu siihen, jos ei muuta. Palataan.